Na, amit értünk üften dolgot, Tabata. Véka, hogy is van? Mitäs laitat kun se on? Joku koulutus tarkistaa. Mitäs nyt sille tehdään? Katsotaas. Tämä on kyllä sairaanpalvelujen pystyä. Koska tämä koulu oikein on perustettu, joskus Kekkosen aikaa. No, kyllä se varmaan on siinä Kekkosen aikaan. Kekkosesta tuli presidentti sinne vuonna 56 ja 57. Otettiin tänne ensimmäiset oppilaat tänne tontille. Lukiotoiminta alkoi sitten vuonna 65. Eli siis eka tuli oppilaita valmistunut täällä vuonna 68. Tässä on kyllä varmaan ihan ensimmäisiä muistoja tästä koulusta. Täällä on kirjoittanut joku, joka on valmistunut vuonna 69. Apuvälineitä käytti koulussa käytimme muun muassa laskutikkua, mutta ei sitä saanut kokeissa käyttää. Lukiossa on tullut vähän tiukempaa kuin nykyisin. Esimerkiksi, jos olisi kuntanut, siitä olisi seurannut suoraan koulusta erottaminen. Tosin en muista, oliko se vain määräaikainen vai pysyvä. Mutta joka tapauksessa se oli todella häpeällistä siihen aikaan. Myöskään kihloissa ei saanut lukioaikaa olla. Meillä oli myös joka alueen tai koulua. Hyppytunteja meillä ei ollut, mutta välitunneilla meidän piti mennä aina ulos ja mennä vain ruokoilla ulkona ilman kummempaa tekemistä. Kouluruoka oli pääasiassa hirmu hyvää, lukuun ottamatta kahta ruokaa, kesäkeittoa ja veripalttua. Varmien päivänä vain pukeutuimme todella hienoihin vanhoihin vaatteisiin ja menimme kouluun. Teillä mitään taas ei ollut. Parhaimmat muistot lukiosta ovat se, että koko lukio oli hauskaa aikaa ja tietysti valkoinen tähän saatiin olympiaa. Pekka Mustakallio saattoi joskus kyllä heittää märällä sienellä aina ikinä. Hän myös laittoi muistaa muistikirjaansa plussia ja miinuksia oppilaista, mutta useimmiten vain plussia yöopasinaksi. Se oli vähemmän pohdiskelevaa kuin nykyään. Opettaja opetti ja oppilaat kuunteli. Opetus oli paljon ohjatumpaa, eikä ollut niin paljon vapaata. Kaikkia kursseja, mitä olisi halunnut, ei saanut, kun ei mahtunut lukkariin. Päivät olivat todella täysin. Emme yrittäneet päästä vähällä. Kursseja ei jäänyt kesken, tosin kotona tehtävää ei ollut niin paljon kuin nykyään. YÖ 92. Kun tietokoneet tulivat 1990-luvun puolivälissä kouluihin, se oli uusi ja ihmeellinen asia. Opettajille esimerkiksi järjestettiin tilaisuus, jossa esiteltiin, mikä on internet ja miten sitä käytetään. Tietotekniikan merkitys ymmärrettiin kunnassa heti, ja tietotekniikka on ollut koulussa tasoista. Kannattavia koneita ei tietenkään ole, vaan koneet ovat opiota koneita. Koneiden lisäksi apuvälineiden työskentelyssä käytettiin piirtoheitintä. 2000-luvun taitteessa eräällä tunnilla muistan, kuinka eräs oppilas otti esiin kannettavan tietokoneen ja toinen oppilas sai puhelun kännykkäänsä. Tavallaan se oli historiallista, sillä läppäreitä ja kännyköitä oli tuolloin